No niin, taas tuli vähän keskustan tavarat vähän sommata. Noi. Ja musta pipo. Kangas kassi. Ja takki. Nyt en enempää tilaa keskustan tavaroita, mä luppaan sen. Ja mä maksan ja sitten on kaikki ok. Okei, tähän on takki pienen paikka. Tällainen takki tuli. En mä oo kiinni, mutta ihan sama mulle. Keskustan huppari kun tullut vielä, niin avot. Se enempää en tilakaan. Vaatteita enempää. Mutta kun hellumarei!